Tyydyttyneitä rasvoja, kartat kuin lepraisia kasvoja. Tyydyttyneillä rasvoilla hampaan leiman, niistä pahin on voilla. Tyydyttämätön rasva saa lähes jumalaista arvoa kasvaa. Tyydyttämätön mieli on ilman kutsumusta aivan onneton. Hoikkuusihanne on aikamme dildo. Se on tasaraha, tattis moido. Tyydyttänytkö vai tyydyttämätön? Olet jälkeen syntisen mätön. Pahoista transa poista, jos karsi pistoolista varmistin poista. Tässä on personal traineri Einari Eisten Molskis. Väsyttääks sinnu? Onks puhti pois? Kenkuttaaks sinnu? Oot siihen hukannut elämän merkityksellä? Miepä kerro mitä tehdään. Vakkuta, ketkuta, äise pyllistä, ponnihe suluja. Kierrä, kaara, hierä, nivushaaraa, huuhon murheet hieni. Se on oikeel tie. Silviisi. Seuraavaksi hieman lisää ravinto-oppi. Myydyt on sielut ja katsonto. Ravitsumustiede on ajan uskonto. Sakramentteja ovat kilot sekä kalorit. Pappeja, personal trainerit. Syyhyt ja pelko vallan saa. Halla-ahon nurmen korjaa tavallaan. Vyötärösentit on huumetta meille. Me äänemme annoimme kilo jouleille. Libidit. Hoikkuusihanne on aikamme dildo. Libido. Se on tasaraha, tattis moido. Tyydytkö tähän vai hyydytkö jo? Kun leipuria letittää pitko. Kun marinadi keittäjiä jälleen marinoi. Ja elämäsi määritellä voi vain voi. Kun marinadi keittäjiä jälleen marinoi. Ja elämäsi määritellä voi vain voi. Rasvat omana sä maksat sitä anetta. Ja sua hädin tuskin koskaan panetta. Itse tyys.